Suurin osa taitaakin olla paikalla ja aloitetaan webinaari, Nostamme Vilkkaan webinaari. Okei, hyvää iltapäivää, hyvät ihmiset, ja tervetuloa tähän Vilkas Groupin ja Nostar Solutionsin yhteiseen webinaariin. Tämän noin tunnin mittaisen esityksen aikana me tullaan näyttämään, miten verkkokaupan myyntiä voidaan parantaa tuotesuositusten avulla. Esittelemme, mitä työkaluja Nosto tarjoaa verkkokauppiaille ja näytetään, miksi ne tuotesuositukset ovat tarpeellisia. Mun nimeni on Olli Miettinen ja mä työskentelen Vilkkaassa asiakkuuspäällikkönä. Työssäni on ollut mukana erilaisten verkkokauppojen rakennusprojekteissa ja mä koulutan meidän asiakkaita käyttämään niitä verkkokauppoja. Suomalaisiin verkkokauppoihin tutustuessani mä oon huomannut, että verkkokaupan myynnin tehostamiseen kiinnitetään usein ihan liian vähän huomiota. Sellaiset keskeiset käsitteet, niin kuin konversio ja ostoskorin keskiarvo, on monelle verkkokauppialle ihan tuntemattomia lukuja. Niitä ei mitata. Tässä verkkokauppa-alustassa, mitä me tarjotaan, on toimintoja, joilla tuotennostoja voidaan asiakkaalle tarjota. Ja näillä voidaan houkutella asiakkaita tekemään enemmän tilauksia ja isompia tilauksia. Mitä Nosto sitten tuo, niin Nosto tuo näihin kaupan vakiotoimintoihin ison lisäyksen, ja Noston ansiosta pienetkin verkkokaupat voi saada sellaisia toimintoja, jotka aikaisemmin on ollut saatavilla vain räätälöidyissä jossain enterprise-tason verkkokaupoissa. Tässä webinaarissa puhuu mun lisäkseni Lari Lehtonen Nostolta. Lisäksi Annika Nyman vastaa meidän äänen ja kuvan välittämisestä teille. Ja tässä näkyy tämän webinaarin agenda, eli noin tunnissa yritetään päästä läpi vähän alle tunnin. Eli alkusanojen jälkeen Lari pääsee esittelemään Nostoa, vähän taustaa sille, että mitä he tekevät ja miksi. Sitten mä näytän, miten tämä Nosto otetaan käyttöön Vilkkaan verkkokaupassa. Ja lopuksi sitten Lari näyttää näitä ydintoiminnallisuuksia ja miten niitä Noston elementtejä editoidaan sitten Noston hallintapaneelissa. Ja loppuun me ollaan varattu aikaa kysymyksillä, eli te voitte osallistua, että esittää kysymyksiä tuon chat-ikkunan kautta meille, niin siellä sitten vastaillaan niihin mahdollisuuksien mukaan. Ja tosiaan tämä on Vilkkaan verkkokauppiaille mainostettu tätä webinaaria, mutta tänne on ilmeisesti tullut muitakin. Tervetuloa kaikki. Ja tästä Vilkkaasta kerron sen verran, että tämä meidän verkkokauppa-alusta toimii ePages-järjestelmällä. Ja ePages on saksalainen verkkokauppajärjestelmä, jolla on noin 80 000 aktiivista verkkokauppaa olemassa. Suurin osa tuolla Keski-Euroopassa ja täällä Suomessakin on 1000 aktiivista verkkokauppaa. ePages tarjoaa muutamia hyviä ominaisuuksia näihin tuotennostoihin ja näytän ne vielä tässä tämän päivän aikana, mutta tietysti niiden päälle sitten tulee nämä Noston elementit. Ja Vilkkaan suhde ePagesiin on siis sellainen, että me ollaan tällainen teknologiakumppani. Me ollaan tehty lisäosia tähän ePages-järjestelmään. Me ollaan tehty esimerkiksi tämä Noston rajapinta ja muita kotimaisia verkkomaksu- ja logistiikkapalveluita. Ja
Pidemmittä puheitta, tervetuloa kaikki tähän webinaariin. Siirretään puheenvuoro Helsinkiin tältä Tampereelta ja Lari jatkaa sitten tässä omaa esitystään. Mitä nosto on? Ole hyvä, Lari. Kiitos Olli. Mun nimi on tosiaan Lari Lehtonen. Toimin Head of Supportina Nostolla. Aloitin ensimmäisenä työntekijänä kesällä 2012. Vastaan hieman vastaavista tehtävistä Nostolla, mitä Olli Vilkkaalla, eli tuotekoulutusta, teknistä tukea ja kauppojen optimointia. Ja huolimatta ehkä tutusta nimestä en ole kuitenkaan tämä Sotsissa surullisen kuuluisasti romahtanut maastohiihtäjä. Meillä tosiaan taustalla on äänitarkkailijan roolissa Nikka Nyman, meidän Head of Marketing, ja tosiaan tämän webinaarin aikana te voitte laittaa meille kysymyksiä tai kommentteja tuohon chat-ikkunaan tai sitten Twitterissä, jossa on siinä paremmin käsillä Nosto Solutionsilla hashtagillä NostoWebinar. Tosiaan, kuten Olli tuossa briefaskin lyhyesti, täällä saattaa olla sellaisia henkilöitä, joille ei ehkä Nosto ole aivan täysin tuttu, joten mä käyn nopeasti läpi myös meidän toiminnan. Eli Nosto on perustettu Helsingissä 2011 ja meidän tämä varsinainen tuote on tuotu self-service-kanavan kautta kaikkien saataville syyskuussa 2013. Sitten oikeastaan vähän tätä ennen alkoi meidän vilkas yhteistyö kesällä 2013. Ja mikä vilkkaan yhteistyössä tekee vähän erilaisen tähän meidän self-service-kanavaan on se, että tämä palvelun avaus, aktivointi, muokkaus tapahtuu pääsääntöisesti kaikki vilkkaan hallintaliittymän kautta, eli välttämättä tähän meidän hallintaliittymään ei missään vaiheessa tarvitsekaan kirjautua. Nostolla on toimistot Helsingissä, jossa on meidän päähallinto ja tuotekehitys, mutta meidän myynnin keskus toimii Berliinissä, Saksassa, ja sen lisäksi meillä on myyntitoimistot Lontoossa ja Tukholmassa. Ja sen verran meidän kasvusta ja ihmisistä, että meitä oli keväällä 2012 3 perustajan verran, mutta nyt keväällä 2014 tai kevät-talvella meitä on 25 henkilöä neljässä eri maassa ja meitä on yhteensä 11 kansalaisuutta tallissa. Tässä kartassa näkyy nämä meidän pääasialliset päätoiminta-alueet, eli vihreällä värjättyinä meillä on paikalliset country managerit ja toimistot, ja kaikissa värjätyissä maissa on tällä hetkellä aktiivisia kauppoja. Eurooppa on meidän tällä hetkellä tämä vahvin alue. Tässä on valikoituna muutamia meidän asiakkaita, ja tästä varmaan tämmöisestä oikeastaan sekavasta logomelskasta saakin sellaisen käsityksen, että me tarjoillaan tosiaan ominaisuuksia tämmöisille myös pienille ja keskisuurille yrityksille, mutta meidän palvelu skaalautuu ihan tuonne isoimpaan enterprise-luokkaan saakka. Ja tosiaan tarjotaan sellaisia ominaisuuksia myös vähän pienemmille kaupoille, jotka aikaisemmin on ollut lähinnä kustannussyistä vaan isojen kauppojen tai kauppiaiden saatavilla. Ihan nopeasti meidän ikään kuin ydininnovaatioista pähkinänkuoressa, eli mitä me tehdään näin konkreettisesti on se, että me kerätään käyttäytymisdataa tuolta verkkokaupasta ja tuotetaan sitten tämän perusteella automatisoidusti erilaisia markkinointitoimenpiteitä. Ja mitkä tämän meidän automatisoinnin, joka on meille se ydinfilosofia, ydinhyödyt on, että tietysti työaikaa säästyy, koska meidän toiminnot ei edellytä minkäänlaista manuaalista ylläpitoa. Kaikki suositukset ja toiminnot, mitä me tarjotaan, on aina ajankohtaisia ja osuvia, koska ne aina perustuu yksilölliseen asiakasdataan, joka on varmasti ajan tasalla. Ja sen lisäksi tietysti kilpailukyvystä voi mainita sen verran, että tämä on meille ydintoiminta tai tämmöisen automatisoinnin ja siihen liittyvien toimintojen kehittäminen, eli me jatkuvasti tuotetaan uusia ominaisuuksia ja optimoidaan olemassa olevia. Ja jos me ajatellaan, että mitä me parannetaan noin konkretian tasolla verkkokaupassa, niin tässä on luoteltu tämmöiset ehkä tutut asiat kuin palaavat asiakkaat tai asiakkaat yleensä, konversio ja sitten ostoskorin arvo. Ja ne kun me sitten kerrotaan kauppiaan omalla katteella, niin sitten toivottavasti saadaan sinne viivan alle jäämään enemmän. Meillä on muutamia ydinominaisuuksia, eli tärkeimpänä tuossa toi on-site-suositukset vasemmalla, jotka nyt tarkoittaa verkkokaupassa tämmöisiä aika ehkä Amazonista tuttuja ristiin- ja ylösmyyntiominaisuuksia. Sen lisäksi erilaisia personointitoimenpiteitä ja menetelmiä, top-listoja sekä dynaamista hakua ja niin edespäin.
Ja sen lisäksi meillä on personoitu sähköpostimarkkinointi osana meidän tuotetta. Ja sillä ei tarkoita tämmöistä perinteistä newsletter-toimintoa, vaan triggeröityä mailia, joka lähtee automaattisesti ja aina personoidusti kullekin asiakkaalle. Ja nämä kaksi osa-aluetta me nivoutetaan reaaliaikaiseen analytiikkaan, jota pystyy sitten käyttämään tämän meidän palvelun ja myös muun verkkokaupan optimoimistarkoituksessa. Tosiaan asiaa olisi todella paljon, mutta tänään me keskitytään näihin on-site-suosituksiin pelkästään. Ennen kuin mennään tuossa myöhemmin webinaarissa tiiviimmin meidän tuotteeseen, niin mä esittelen pari tällaista ydinhaastetta verkkokaupassa. Ja aloitetaan ehkä siitä aika kriittisestä eli etusivusta. Mä otin tuossa yksi ilta, kun kävelin toimistolta kotiin päin mun kamerakännykällä, pahoittelen kuvanlaatuun muutamia kuvia tämmöisten ihan pienten ja aika tuntemattomien kivijalkamyymälöiden näyteikkunoista. Ja mitä mä haluan tällä tuoda esille on, että kun me nähdään näyteikkuna kivijalkamyymälässä, niin ei ole epäilystäkään, jos saa kuvasta vaan riittävän hyvin selvää, etteikö tuossa vasemmalla olisi kyseessä lelukauppa, keskellä jonkinlainen kalustekauppa tai sisustuskauppa ja oikealla jonkinlainen kauneus- ja kemikaaliokauppa. Eli kivijalkakaupoissa tämä näyteikkuna, joka näkyy kaikille ohikulkijoille, antaa sellaisen hyvän yleiskuvan siitä myymälän tarjonnasta ja oikeastaan vastaa sen kysymykseen, että minkä takia se myymälä on oikein olemassa. Ja tietysti myös, jos ne on hyvin toteutettu, niin houkuttelee asiakkaan sit mahdollisesti sisään ostoksille. Sitten kun me vähän kärjistetysti katsotaan verkkokauppoja, niin ne näyttää pelottavan usein suurin piirtein tällaisilta. Eli aika nopeasti, jos tämmöistä etusivua tarkastelee verkkokaupassa, niin saa semmoisen käsityksen, että tuommoisessa kaupassa voisi tarjolla ainoastaan alennuksia. Sieltä voisi ostaa blazereita, löytyy joku naisten osasto ja housuosasto ja tiettyjä muutamia onnellisia tyylikkään näköisiä ihmisiä, mutta ei hirveästi näe sinne pinnalle, että mitä muuta sieltä löytyy. Ja sitten minkä takia etusivu on verkkokauppan näyteikkuna, tai minkä takia sitä tulisi käsitellä sellaisena, on se, että jos me lähdetään tutkimaan melkein minkä tahansa verkkokaupan kävijäanalytiikkaa, me huomataan nopeasti, että 50–70% kävijöistä on uusia. Eli ne vierailee siellä verkkokaupassa ihan ensimmäisen kerran. Ja tietysti kaupallisessa mielessä se ei saisi olla myös se ainoa ja viimeinen kerta. Sitten toinen ikävä juttu tietysti on se, että pienet ja keskikokoiset verkkokaupat ei ole mitään Zalandoa tai Amazonia, eli niiden yleistunnettuus on aika heikko. Eli toisin sanoen se ensimmäistä kertaa sinne kauppaan päätynyt asiakas ei välttämättä millään tavalla tunne sen kaupan tarjontaa, ja ellei sitä siinä heti etusivulla esitellä, niin todennäköisesti voi nähdä metriikasta sellaisia tuloksia esimerkiksi, että bounce rate kasvaa. Ja bounce rateilla siis tarkoitetaan välittömästi sieltä etusivulta tässä tapauksessa poistuneita asiakkaita. Me tutkittiin kaikissa meidän noin 800 verkkokaupassa vähän analytiikkaa ja huomattiin, että 31% asiakkaista, jotka ei ole poistunut heti, aidosti selaa tuotesivuja. Eli siitä liikenteestä, joka ei ole koneellista ja jotka ei kuulu tähän bounce-ryhmään, ainoastaan kolmannes päätyy sinne verkkokaupan tuotesivuille asti. Jostain syystä joko menurakenne on huono tai sitten heille ei viestitä tosiaan siinä etusivulla, että tuotesivulta löytyisi jotain mielenkiintoista. Toinen, voisiko ajatella tämmöinen, ei nyt helmasynti, mutta selkeä puute verkkokaupassa on aika usein asiakaspalvelu, jota sitten taas kivijalkamyymälöissä pystytään hyvin tarjoamaan. Ja se on usein tämmöinen ainakin jonkinlainen osasyy tyypillisesti heikkoihin konversioasteisiin. Tähän mä hivenen humoristisin keinoin nostin esille tämmöisiä asioinnin kipukohtia, eli tyypillisiä syitä heikkoon konversioon. Eli ensin asiakas ei oikeasti löydä sitä etsimäänsä tuotetta, eikä oikeastaan ei voi kysyä oikeastaan mistään apua, koska ei ole myyjiä välttämättä tarjolla missään muodossa. Eli jos asiakas selaa vaikka farkkuja, niin ei löydä välttämättä helposti niitä loppuja kiinnostavia tuotteita. Saati sitten, että mitkä olisi siihen yhteenkuuluvia tuotteita, niin kuin esimerkiksi jotain paitoja tai kauluspaitoja.
Toinen vähän tämmöinen ehkä teknisempi termi, horisontaali selaaminen, niin asiakkaalle aika harvoin tarvitaan mahdollisuutta tämän tyyppiseen edes takaisin suuntautuvaan kaupan tutkimiseen. Eli jos katsotaan jotain tuotetta, se saattaa kadota jonnekin, voisiko sanoa ihan tyhjään ilmaan, eikä välttämättä asiakas löydä sitä selaimen back-nappulaa. Ja taas saattaa tapahtua ikävä juttu, eli asiakkaan pakeneminen kaupasta. Verkkokaupasta myös löytyy aika usein tietynlaisia umpikujia, jotka pakottaa palaamaan menuvalikkoon ja ikään kuin aloittamaan sen etsimisprosessin aina alusta. Ja sitten taas toisaalta tuotelistaukset on aika usein tosi tämmöisiä katalogimaisia äärimmäisen pitkiä listoja, joista ei tule mitään semmoista ikään kuin nostoa, että mikä olisi oikeasti se kiinnostavin tuote siellä, joka taas voi turhauttaa ja aiheuttaa, että asiakas pakenee kaupasta. Ja yksi, mikä pakko korostaa on aika tyypillinen verkkokaupoissa on, että haku ei toimi mitenkään niin nokkelan älykkäästi, kuten vaikka Google tai joku muu hakumoottori. Eli jos asiakas hakee vaikka tuollaisella termillä 501 ja kauppa myy jonkinlaisia farkkuja, niin voi käydä ihan hyvin tämmöinen tapahtuma, että sieltä avainsanatiedoista ei löydy Levis 501, eli asiakas ei löydä etsimänsä tuotetta. Ja tämmöisistä kokonaisuuksista me taas vähän peilattiin tässä tapauksessa pelkästään hajauttain kahteen ryhmään, suomalaisiin ja meidän ulkomaisiin asiakkaisiin. Me huomattiin, että suomalaisissa verkkokaupoissa yleinen konversioaste on 1,7% meidän asiakkaiden tapauksessa, kun se sitten taas eurooppalaisissa verkkokaupoissa on tyypillisesti vähintään 25% parempi. Mennään sitten siihen ehkä kiinnostavimpaan aiheeseen tänään, eli miten nosto voi nyt näissä tämmöisissä esitellyissä ongelmakohdissa auttaa. Me ensin käytiin läpi näyteikkunamaisuutta eli etusivua, niin tässä on muutamia menetelmiä, miten tähän ongelmaan voidaan tarttua. Eli tämmöinen ihan yksinkertainen top-lista myydyimmistä ja katsotuimmista tuotteista siitä etusivulla kiinnittää aina huomion, inspiroi asiakasta shoppaamismoodiin, mutta ennen kaikkea antaa aika hyvän semmoisen yleiskuvan, että mitä se kauppa oikein tarjoaa, koska siinä myydyimmien tai joissain tapauksissa katsotuimpien tuotteiden kohdalla on todennäköisesti ne tosiaan parhaiten konvertoivat tuotteet, joiden perässä tilastollisesti ajateltuna asiakas todennäköisimmin on. Sen lisäksi kaupallisena menetelmänä on hyvä nostaa ihan vastaavan teknisen top-lista noston kautta tämmöisiä jonkun tietyn tuotekategorian suosituimpia tuotteita, jotka voi olla tarjouksia, jos on käynnissä joko yleinen alennuskausi, niin kuin vaikka joulun jälkeen, tai jotain muita sesonkiin liittyviä tuoteryhmiä, pääsiäinen tulossa, se on yksi, ystävänpäivä on yksi tämmöinen tyypillinen. Tai sitten tietysti, jos on onnekkaassa asemassa, että omistaa jonkinlaisen yksinoikeuden johonkin tuotteeseen tai brändiin, niin tietysti tällaisia kannattaa nostaa heti siinä etusivulla esille ja viestiä kaupan omaa arvokkuutta. Ja sitten toinen tai kolmas hyvin toimiva elementti on tämmöinen pöhinälista, eli näitä ostetaan juuri nyt tyyppinen suositus siinä, top-lista suositus etusivulla, joka taas sitten viestii kaupan aktiivisuudesta, eli kertoo semmoisesta kuhinasta, mitä siellä kaupassa tapahtuu. Eli ne voi olla tässä tapauksessa meidän avulla tuotettua vähän lyhyemmän ajanjakson, kuten vaikka päivän tai jopa tunnin katsotuimpia tai myydympiä tuotteita, jos kaupassa on riittävästi konversiota. Ollaan vielä sikäli etusivulla, mutta hypätään enemmän siihen asiakaspalvelun piiriin, eli mikä toimii äärimmäisen hyvin ennen kaikkea verkkokaupan etusivulla on tämmöinen hyvin yksinkertainen palaavien asiakkaiden tervetulonosto, jossa näytetään vain erilaisella painotuksella, että mitä tuotteita tämä palaava asiakas on aikaisemmilla kerroilla siellä tutkinut. Me tätä taas vähän peilattiin ristiin meidän kaikissa kaupoissa ja huomattiin, että melkein joka 5. palaava asiakas, joka palaa tuohon kauppaan, klikkaa tätä kyseistä suositusta. Eteenpäin mennään siihen hakuun, ja tässä on vähän enemmän tavaraa meidän kaikkien iloksi. Eli se ero, mikä noston tämmöisessä hakusuosituksessa verrattuna kaupan omaan hakuun on se, että me ei tuoteta meidän hakutuloksia perustuen sen kaupan omiin tuotetietoihin tai avainsanoihin, vaan asiakkaiden toimintaan. Tässä on 3 esimerkkiä. Tuossa vasemmalla meillä on
salaisen agentin verkkokaupasta tämmöinen ihan aito esimerkki, jota voi käydä itsekin kokeilemassa, jos haluaa. Eli jos tuossa kaupassa kirjoittaa hakusanan maiharit, niin se palauttaa ensimmäisenä, eli relevanteimpina osumina maihin nousi takkeja, vaikka oikeasti nämä asiakkaat on ollut on ollut kenkien perässä eikä suinkaan takkien, mutta tämä kaupan oma haku listaa vaan tulokset tällä tavalla hieman hassusti. Toinen asia, mihin me voidaan tarttua tässä oikealla ylhäällä, on rajalla kamerasta. Jälleen ihan aidon tosielämän esimerkki. Eli jos kirjoitetaan tämmöinen aika tyypillinen kirjoitusvirhe, eli haetaan Canonin kameroita, mutta kirjoitetaan se Canon-muotoon, eli laitetaan siihen kirjoitusvirhe, niin tietenkään kauppa ei tunnista, että sieltä kukaan nyt tykkejä ostaisi, mutta sen sijasta aika moni muu asiakas on tehnyt tämän kyseisen virheen, mutta sitten kuitenkin löytänyt sieltä kaupasta noita Canonin tuotteita, joilla me pystytään taas korvaamaan heikosti toimivaa hakua ja ohjaamaan asiakasta sinne tuotekortin suuntaan, eikä tarjota vaan pelkkää umpikujaa. Ja sitten taas ehkä oikealla alhaalla tämmöinen, voisiko sanoa jo aika hullunkurinenkin esimerkki Top Streetwearin verkkokaupasta. Jos se kirjoittaa tai ainakin kirjoitti haun talvitakki, niin toi itse verkkokauppa ei palauttanut yhtäkään tulosta, mutta ihan samalla tavalla ne asiakkaat, jotka oli tehnyt tämän saman haun, oli kuitenkin löytänyt sieltä jotain talvitakkeja, joita oli päätynyt sitten ainakin katsomaan tai ostamaan. Ja tosiaan haku on äärimmäisen tärkeä verkkokaupassa. Jos me taas peilataan sitä meidän analytiikkadataan, me ollaan huomattu, että hakua käyttävän asiakkaan keskimääräinen arvo on 5-kertainen muihin nähden. Ihan voisiko ajatella puhtaasti siitä syystä, että se indikoi, että selkeästi etsitään jotain, eli on tarve jollekin tietylle spesifille asialle. Mennään sellaisiin suositustyyppeihin, jotka aika pitkälti Amazon on esitellyt maailmalle. Eli meidän pitäisi lisätä tuotesivulle asiakaspalvelun myyjän muodossa, joka tarjoaisi vaihtoehtoja sille tuotteelle, jota juuri sillä hetkellä selataan. Ja sen lisäksi myöskin näyttää yhteenkuuluvia tuotteita. Ja taas tässä Rajalan esimerkissä, josta nämä screenshotit on, niin suositellaan tässä tapauksessa tämmöisten digipokkareiden ja muiden kameroiden kanssa yhteenkuuluvia tuotteita, eli muistikortteja. Ja mitä tuommoinen digikamera olisi ilman muistikorttia? Ei oikeastaan juuri mitään, sillä ei hirveän pitkälle pääsisi. Mutta sen lisäksi meidän ei tulisi unohtaa myöskään helpottaa asiakkaan navigointia verkkokaupasta, eli tuottaa tämmöinen visual breadcrumb trail, eli ihan yksinkertaisesti laittaa kuvina ja tuotenimillä asiakkaan selaushistoriaa näkyville, ja sen lisäksi yksilöidä noita tuotesuosituksia sen perusteella, mitä asiakas on siellä kaupassa selannut, ja nostaa sen perusteella jotain muita kiinnostavia tuotteita, joita hän ei vielä ole tässä selaushistoriansa aikana päässyt tutkimaan. Ja hieman tuossa kutsussa jo markkinoitiinkin näiden suositusten tehoa, eli jos me tutkitaan meidän asiakkaiden analytiikkaa, niin sellaiset kävijät, jotka on klikannut yhtä tai useampaa noston suositusta tämän selauksensa aikana, niin näiden konversion todennäköisyys on parantunut kaikissa noston kaupoissa keskimäärin 91%, ja sitten taas vilkkaan kaupoissa peräti 143%. Eli siinä mielessä vilkkaan tämä peruskokoonpano on toiminut selkeästi erittäin hyvin. Mennään eteenpäin, eli tuotekortilta ostoskorivaiheeseen. Eli ennen kuin päästetään asiakas sinne maksamiseen ja toivottavasti myös sinne konversioon asti, niin tuossa ihan ennen kuin työnnetään siihen maksufunneliin, on tärkeää, että nostetaan vielä lisämyyntiä tai tuotetaan lisämyyntiä tämmöisen karkkihylly-ominaisuuden tai efektin avulla. Ja sen lisäksi ei missään nimessä kannata unohtaa tuon selaushistorian näyttämistä vielä tuossa vaiheessa uudestaan, koska toisaalta tuossa jossain selaamisen vaiheessa on saattanut tutkia jotain kiinnostavaa tuotetta, jota ei kuitenkaan päätynyt lisäämään ostoskoriin, mutta tässä vaiheessa on hyvä vielä tosiaan nostaa esille, että hei, tämä saattoikin olla se kiinnostava tuote. Ja tosiaan näiden kahden elementin toimivuus ostoskori-sivulla on ollut aivan äärimmäisen hyvä. Eli tämmöinen click and buy rate, eli ne asiakkaat, jotka on klikannut tätä suositusta tällä sivulla, on tämän karkkihyllyefektin tai karkkihyllysuosituksen tapauksessa jopa 20% todennäköisyydellä ostaneet sen tuotteen. Eli jopa 5. asiakas, joka on sitä klikannut, on päätynyt sen siitä sitten tilaamaan,
kun selaushistorian tapauksessa tämä vastaava aste on ollut peräti 25%, eli joka 4. klikannut on ostanut sen klikkaamansa tuotteen. Eli ennen kuin päästään tästä Ollin vauhtiin sitten esittelemään noston käyttöönottoa siellä vilkkaan kaupassa, niin vedetään vielä yhteen, eli mitkä asiat tulisi huomioida tuon verkkokaupan ostotapahtumia ajatellessa tai asiakkaan toimintaa ajatellessa. Se etusivu on kuin se näyteikkuna ja täytyy inspiroida näitä verkon ohikulkijoita eli satunnaisia kävijöitä sisemmälle sinne myymälään esittelemällä top-listoilla tämän tuotetarjonnan parhaita paloja. Mutta sitten meistä riippumatta ei missään nimessä kannata myöskään unohtaa tämmöistä ihan hyvää ja intuitiivista menurakennetta. Ja tämän lisäksi on olennaista myös toivottaa palaavia asiakkaita tervetulleeksi. Eli asiakkaathan saattaa ihan hyvin vertailla hintoja ja tulla sitten myöhemmässä vaiheessa ostamaan esimerkiksi sen katsomansa tuotteen. Eli nostaa yksilöllisesti heti etusivulla niitä aikaisemmin harkittuja tuotteita esiin. Ja sen lisäksi käytiin aika yksityiskohtaisesti haku läpi, mutta tosiaan kaupan omaa hakuominaisuutta kannattaa ehdottomasti tehostaa noston tämmöisellä dynaamisella haulla ja mahdollisesti löytää sieltä tuommoisia yksittäisiä puutekohtia, mitä hieman esittelenkin 3 demon perusteella. Ja sen lisäksi sisällyttää asiakaspalvelua etenkin sinne tuotekortille, kun asiakas on selkeästi jonkun tuotteen perässä. Tarjosi sille siinä vaiheessa vielä relevantteja vaihtoehtoja, mitä muut asiakkaat on siellä päätynyt selaamaan ja ostamaan. Myöskin tarjota ristiinmyyntinä yhteenkuuluvia tuotteita, unohtamatta tosiaan navigointia muistuttamalla selaushistoriasta ja yksilöidä myös näitä vastaavia suosituksia tuohon selaushistoriaan perustuen. Ja kuten tuossa viimeisellä slaidilla vielä näytin, niin tuoda esille vielä tuommoinen karkkihylly siihen ostoskorivaiheeseen ja vielä kerran muistuttaa tuosta asiakkaan omasta selaushistoriasta. Ja tosiaan tässä tämä mun kalvosulkeisosuus oikeastaan oli, että seuraavaksi päästään Olli Tampereelta vauhtiin ja esittelemään noston käyttöönottoa ihan konkreettisella tasolla tuolla vilkkaan hallintaliittymän tasolla ja myöskin sijoittelemaan muutamia suosituselementtejä näin demon merkeissä. Mä siirrän puheenvuoron nyt Ollille Tampereelle. Ole hyvä. Kiitos Lari. Kiitos Lari. Seuraavaksi siis katsotaan, että miten tämä nosto otetaan käyttöön verkkokaupassa. Mulla on tässä tämä mun demoverkkokauppa, mitä mä esittelen tässä. Ja tämä on nyt tänne mä oon ajan saatossa lisännyt satunnaisia tuotteita ja tehnyt tätä ulkoasua sellaiseksi mikä mun mielestä on sellainen perusverkkokaupan ulkoasu. Tuotteet ei ole ehkä ihan johdonmukaisia niin kuin oikeassa verkkokaupassa olisi, mutta älkää antako sen häiritä. Mutta tosiaan niin tällainen verkkokauppa voisi olla ja tässä näkyy siis kaupan etusivu, johon kauppias on lisännyt tuotteita. Siinä on laitettu otsikko, että tarjouksessa, mutta siinä voisi olla myös muita tuotennostoja, mitä kauppias haluaa nyt esitellä asiakkaalle ensimmäisenä. Sitten sen lisäksi täällä on tällainen elementti kuin viimeksi katsotut. Eli tässä asiakas on käynyt selailemassa näitä tuotteita aikaisemminkin ja täällä näkyy sitten muistista tulee sitten mitä tuotteita on käyty katsomassa. Ja sitten jos klikataan tuotesivulle, katsotaan tällainen tuote tästä, niin tuotesivun alalaidassa löytyy automaattinen ristiinmyynti, missä verkkokauppa katsoo, että mitä tuotteita asiakkaat on ostanut tämän tuotteen kanssa samassa tilauksessa. Eli tällaiset tuotennosto-ominaisuudet on laitettavissa verkkokauppaan ja sitten lisäksi vielä tuonne tuotesivulle saa manuaalisen ristiinmyynnin, automaattisen ristiinmyynnin lisäksi, mutta nämä toimii
sellainen, että näitä kauppias itse lisäilee. Ja jos tuotemäärä verkkokaupassa on kovin iso, niin se voi olla sitten työlästä ylläpitää näitä tuotennostoja. Ja Nosto siis tarjoaa tähän sitten apua, millä näitä saadaan sitten älykkäästi ja automatisoidusti näytettyä näitä tuotennostoja. Ja mennään tänne verkkokaupan hallintaan. Eli tässä mulla on demokaupan, tai siis verkkokaupan taustahallinta, missä tätä verkkokauppaa ylläpidetään. Ja Noston käyttöönotto on hyvin yksinkertaista ja nopeata. Markkinointivalikosta valitaan Nosto. Ja täällä mennään sitten Avaa palvelu -välilehdelle. Verkkokaupan tiedoista tänne lomakkeelle haetaan sitten automaattisesti verkkokaupan tiedot, yhteystiedot ja muut tiedot. Ja täällä rastitetaan, että olen lukenut ja hyväksynyt ehdot. Ne voi tästä käydä lukaisemassa ja painetaan Avaa palvelu-nappia. Tässä lähtee pyyntö Nostolle, että avataan tili tänne Noston palveluun ja siinä tuli ilmoitus, että rekisteröinti onnistui. Ja sähköpostiin tulee sitten nämä kirjautumistunnukset, millä sinne Noston paneeliin pääsee kirjautumaan ja näin poispäin. No, ajan säästämiseksi mä hyppään toiseen verkkokauppaan, jossa mä tämän rekisteröinnin olen jo tehnyt ja tämän käyttöönoton laittanut, niin mennään täällä sitten uudestaan samalle sivulle markkinointi- ja nosto-sivulle. Ja nyt tämä Avaa palvelun -välilehti on deaktiivisena harmaana, että se palvelun avaus on nyt tehty. Ja ne Noston tilin tunnukset näkyy tässä etusivulla. Ja elementit -välilehdellä voidaan sitten valita näitä tuotennostoelementtejä, mitä lisätään kaupan sivuille näkyviin. Ja tässä on pitkä lista elementtejä, mihin näitä Noston tarjoamia tuotesuosituksia voidaan lisätä. Ja aktivoidaan tästä nyt muutama sellaisia, mitkä tuntuu ihan niin kuin oman harkinnan mukaan näitä voi aktivoida. Ihan ehkä kaikkia ei kannata, että siellä vähän muutakin sisältöä näkyy, mutta tosiaan harkinnan mukaan. Laitetaan etusivun alaosaan yksi elementti, sitten laitetaan tuotesivun alaosaan toinen ja ostoskorin yläpuolelle se karkkihylly, mistä Lari kertoo, eli siinä ostostilausvaiheessa sitten vielä muistutetaan, että tällaisiakin tuotteita voisi ottaa tähän tilaukseen lisää. Ja laitetaan vaikka siihen hakutulossivulle vielä ja vaikka kategoriasivun. Niin tuollaiset elementit vaikka tässä välissä näkyviin, niitä voi tosiaan sitten jälkeenpäin muokkailla. Ja sitten ihan vaan nippelitietona tästä, kun klikkaa tätä Noston tunniste HTML-linkkiä, niin täältä tätä HTML-koodia, millä se nostoelementti lisätään, niin tätä pystyy muokkaamaan. Eli jos on koodin muokkaustaitoinen ja haluaa sinne jotain ulkoasumuutosta tai jotain pientä viilausta tehdä tähän koodiin, niin sitä HTML-koodia voi siinä halutessaan muokata. Mutta siihen ei niin kuin oletuksena pitäisi olla mitään tarvetta. Päivitetään sivumuisti ja katsotaan kaupan etusivua uudestaan. Ladataan tämä etusivu ja tosiaan etusivun alalaitaan me lisättiin Noston elementti. Niin täällä näkyy nyt, että suosituimmat tuotteemme. Tällaista ominaisuutta on meiltäkin kyselty paljon, että miten saa sellaisen tuotelistauksen, missä näkyisi, että eniten ostetut tuotteet. Ja tosiaan tähän saakka näitä listoja on pitänyt
ylläpitää manuaalisesti, mutta nyt sitten noston avulla saadaan sitten automaattinen listaus tähän. Eli tämä oli tämä etusivu, oli yksi paikka, mihin näitä lisättiin. Sitten me laitettiin tuotesivulle. Täällä tuotesivulla oli tämän kaupan oman ristiinmyynnin lisäksi, tai tämä kaupan oma automaattinen ristiinmyynti. Ja sitten nyt tänne ilmestyi tämä noston tuotesuositukset sitten lisäksi. Sitten oli ostoskorissa vielä yksi. Laitetaan tämä tuote ostoskoriin ja avataan ostoskori-sivu. Niin täällä ostoskorissa näkyy sitten, että selaushistoriasi perusteella suosittelemme myös näitä tuotteita. Eli tämä on ihan hyvä houkutin laittaa sitten, että jos asiakas on selannut tuotteita, niin nosto osaa arvata, että mistä tuotteesta tämä asiakas olisi kiinnostunut. Sitten on vielä yksi paikka, mihin voidaan näitä tuotesuosituksia laittaa. Tuonne ulkoasuun voidaan mennä laittamaan sieltä tuollain, avataan ulkoasun yksityiskohtainen muokkaus. Ja täällä tuoteryhmälistan alla oli tämä viimeksi katsotut tuotteet, missä on järjestelmän oma elementti, missä on kyseisen asiakkaan selaushistoriassa katsottuja tuotteita. Mutta sitten voidaan lisätä uusi sivuelementti tänne. Ja täältä lisää sivuelementtejä osastosta löytyy nostoelementti. Valitaan se ja painetaan lisää. Niin täältä löytyy 3 vaihtoehtoa. On eniten katsotut, eniten ostetut ja viimeksi katsotut. No, tämä viimeksi katsotut on aika lähellä kaupan omaa elementtiä, mutta nämä eniten katsotut ja eniten ostetut on hyviä vaihtoehtoja, mitä voidaan tarjota tähän asiakkaalle. Eli täältä laitetaan vaikka tämä eniten katsotut elementti ja painetaan käytä, niin tähän tulee sitten tämä sivuelementin placeholderi tässä ulkoasutyökalussa näkyviin. Ja voidaan raahata se oikealle kohdalle, laitetaan vaikka tuohon tuoteryhmälistan alle tämä noston elementti, tallennetaan muutokset, päivitetään sivumuisti ja katsotaan kaupan etusivua. Niin täällä näkyy nyt sitten katsotuimmat tuotteet, missä on noston antamia tuotesuosituksia. Ja näitä elementtejä ja näitä logiikkaa voidaan siis muokata. Tässä voi olla siitä, että millä perusteella tähän haetaan näitä tuotteita, niin sitä älykkyyttä voidaan ohjata noston hallinnassa. Ja tätä otsikkoa voidaan sitten lisäksi muuttaa, että sen voi laittaa haluamakseen ja sitä toimintaa voidaan siellä noston ylläpidossa muokata aika paljon. Ja pidemmittä puheitta voidaan siirtää puheenvuorot takaisin Larille Helsinkiin. Ja Lari sitten esittelee, että miten tätä voidaan sitten muokata. Ole hyvä. Kiitos Olli. Ihan pieni hetki tässä vielä taion ruutua täältä mun puolelta teille kaikille sinne esiin. Pieni hetki. Näin. Tosiaan seuraavaksi siirrytäänkin tähän vaiheeseen. Eli näytän ihan nopeasti, en välttämättä 10 minuuttiakaan tähän enää käytä, ihan noston muutamia perustoiminnallisuuksia ja joitain toimintoja. Ja tosiaan tässä vaiheessa voitte alkaa laittaa tuonne chattiruutuun mahdollisia kysymyksiä tai kommentteja, tai jos tosiaan Twitteri on siinä
kännykässä esimerkiksi paremmin esillä, niin sitä saa käyttää tuolla Nosto Solutions nivillä ja sitten hashtagillä NostoWebinar. Mä hyppään seuraavaksi meidän dashboardiin näyttämään demomoodissa ihan aitoa live-feedia yksittäisestä meidän asiakaskaupasta. Näyttää tältä. Nyt ei hirveästi tällä hetkellä tässä kaupassa asiakkaita. Tämä voi nopeasti, jos joku katsoo tässä yhteydessä tuotteita ja hieman kieltä päätellä, että nyt tutkitaan saksalaisen elektroniikka-alan kauppaa. Tästä tosiaan meidän hallintaliittymässä näkee aika näppärästi, että mitä täällä kaupassa oikein tapahtuu, eli vasemmalla näkyvät, mitä tuotteita tällä hetkellä tuolla myymälässä selataan, ja tässä oikealla puolella näkyy ihan näppärä feedi taas kaikista asiakkaista, mitä siellä tällä hetkellä pyörii, ja tämmöiset punaisella neliöllä merkatut avatarit tarkoittaa, että siellä on asiakas, joka on lisännyt yhden tai useamman tuotteen ostoskoriinsa. Tässä saa siinä mielessä hyvän yleiskuvan, jos tutkii tai vertaillaan näitä kahta oikeastaan feedia, mitä tähän syötetään. Kun me yhdistetään tämmöisen yksittäisen kävijän tietoja sitten tämmöiseen isoon massaan kaikista tämmöisen yksittäisen kaupan asiakkaista, me pystytään muodostamaan äärimmäisen tehokkaita ja relevantteja suosituksia sitten sinne siellä ihan tuotesivu- tai muussa yhteydessä itse verkkokaupassa. Mä en halua lähteä tietenkään tällä ihan live-kaupalla näyttämään tuota hallintaliittymää, vaan mä hyppään tässä tapauksessa tuohon hallintaliittymään, joka on sidottu tuohon Ollin esittelemään demokauppaan. Se näyttää tällaiselta. Ja tosiaan täällä löytyy Campaigns-välilehdellä niin sanotusti, voisiko sanoa Noston toiminnallinen sydän. Eli täällä muokataan kaikki toiminnot, jotka liittyy tähän verkkokauppaan. Mä käyn pari asiaa tästä läpi ja mä aloitan noista suositustempleitistä avaamalla kahta moduulia, jonka perusteella näitä on-site-suosituksia tuotetaan tuonne verkkokauppaan. Näytän ensin tuon recommendation templatesit, jotka on luotu kaikille vilkkaan asiakkaille valmiina. Eli täältä löytyy tämmöinen lista käytännössä HTML-templateja, jotka esittelee tai jotka määrittää sen, että miltä se yksittäinen suositus sitten varsinaisessa kaupassa näyttää. Jos mä klikkaan yhden satunnaisen näistä auki, niin täältä avautuu, voi sanoa hyvin tekninen editori nyt vilkka-asiakkaalle, jossa pystyy lähteä sitten web-devaajansa kanssa muokkaamaan tarvittaessa, tarkentamaan tai editoimaan tuota näkymää. Mutta kuten viittasin, tämä tulee valmiina kokoonpanona vilkkaan kaupoissa, eli välttämättä tämmöiselle kooditasolle ei tarvitse edes mennä, vaan voi ihan suoraan ottaa noin oletusarvoisesti käyttöön kaikki toiminnot voi ottaa oletusarvoisesti käyttöön tuolta vilkkaan hallintaliittymästä. Tämä on vain lisämahdollisuus, jos haluaa mennä sinne hieman syvemmälle tekniselle tasolle. Varsinainen ehkä toiminnan sydän on sitten on-site-suosituksista tämä niin meidän recommendation slotsit, eli täällä on taas pitkä lista suosituselementtejä, ja nämä vastaa käytännössä niitä niitä valikkoja, mitkä Olli tuossa demonsa alkuvaiheessa näytti, ja jossa näitä yksittäisiä elementtejä enabloitiin ja disabloitiin näkyviltä. Ja nyt tosiaan, jos mä haluaisin lähteä editoimaan, näytän ihan nopeasti tuossa vielä tuon demokaupan etusivun, avataan se tuosta vielä auki. Jos mä haluan lähteä muokkaamaan esimerkiksi tämän elementin sisältöä tässä etusivulla, niin mun täytyy mennä tänne meidän recommendation slotsiin, etsi se kyseinen vastaava tunniste sille, eli oikea suosituselementti, klikata sitä auki, jonka jälkeen avautuu meidän suosituselementin editointivalikko. Ja tästä voi varmaan niin nokkelimmat päätellä, että top-listahan tässä esitellään, ja siihen on määritetty, että se näyttää viime viikon katsotuimpia tuotteita. Hirveästi muuta oikeastaan suositusta tämmöisessä demoympäristössä ei oikeastaan voisikaan käyttää. Mutta mä näytän ihan nopean muokkauksen, eli miten me voidaan muokata esimerkiksi tuota otsikkokenttää, eli jos me halutaan tuota vaihtaa ja ajantasaistaa vaikka, että se olisi tosiaan tuommoinen suosituimmat tuotteemme tänään, tuohon editoidaan ja vaihdetaan vain otsikko, jonka jälkeen tuota aikajanaa tai aikaintervallia voi hyvin vapaasti muokata, valita se 24 tuntiin ja sen jälkeen katsoa, että muut asetukset näyttää olevan kunnossa ja sitten voidaan klikata Save.
Nyt täytyy myöntää, että tässä voi käydä semmoinen demoefekti, että kun kyse on demoympäristöstä, että niin täällä ei välttämättä ole nyt viimeisen vuorokauden ajalta hirveästi kävijädataa, mutta katsotaan mitä käy, kun mä painan refreshiin. No kyllä sinne jotain tuli vielä, eli viimeisen vuorokauden aikana nämä tuotteet on ollut siellä suosituimpia. Ja tosiaan, niin kuin huomaatte, otsikko vaihtui tuossa saman tien. Toinen vaihtoehto tämmöisen editoimisen, minkä voi nopeasti tässä näyttää, on, jos me halutaan vaihtaa tämän kyseisen suosituselementin ihan konkreettisesti tyyppiä. Näytän tästä vain yhden esimerkin, koska meillä on hyvin suuri määrä erilaisia suosituksia niiden läpikäyntiin webinaarin muodossa jo aikaa, koska muuten me istuttaisiin täällä vielä keskiyön tunteina. Mutta jos me haluttaisiin vaihtaa tämän paikalla esimerkiksi mun henkilökohtainen selaushistoria, niin se valitaan tuosta ihan vaan aloittamalla menuvalikosta oikein sivun valinta. Ja sen jälkeen napataan siihen haluttava suositus, valitaan se aktiiviseksi. Sen jälkeen jokaisella suosituksella on hieman erilaiset muokkausmahdollisuudet. Niitä voi muokata tässä selaushistoriassa, nyt ymmärrettävästi niitä hyvin vähän on. Sen jälkeen kun sitä klikataan tuosta noin savea, muutetaan vielä ehkä toi otsikko selaushistoriasi muotoon. Noin, ja sitten tallentaan se, niin se päivittyy tänne verkkokaupan etusivulle. Ja tällä tavalla tosiaan näitä oletussuosituksia pystytään muokkaamaan tämän noston hallintaliittymän kautta, mutta tänne asti ei tosiaan tarvitse lähteä, kun siinä tapauksessa tosiaan haluaa lähteä optimoimaan tämän verkkokaupan tai noston toimintaa verkkokaupassa. Ja sitä varten meiltä löytyy tosiaan analytiikkatyökalut, tässä tapauksessa tämmöisen ihan oman valikkonsa kautta. Siellä hirveästi sisältöä nyt ymmärrettävistä syistä ei ole, koska kyse on demoympäristöstä, mutta näytetään peruselementtien toiminnallisuuksia sekä myöskin verkkokaupalle olennaisia tunnuslukuja. Tosiaan tähän nämä perusominaisuuksien esittely oikeastaan sitten päättyykin ja seuraavaksi voidaan siirtyä tämän varsinaisen kysymyksiä ja vastauksia osuuteen ja mä odottelen nyt tuolta meidän äänitarkkailijalta Mikka Nymanilta kysymyksiä tähän ruutuun, joihin voidaan Ollin kanssa alkaa vastata ja tietysti myös Olli voi tässä vaiheessa ottaa mukaan keskusteluun. Mikka, ole hyvä. Hirveästi kysymyksiä. Vielä mun ruudulle ei ole ilmaantunut. Okei. Jees, täällä on kysymys Markukselta. Täytyykö asiakkaan olla kirjautuneena kauppaan, jotta nosto hänelle toimisi? Ei tarvitse siis kirjautua, eli meidän toiminnallisuus perustuu selaimen evästeisiin. Ja tässä tapauksessa osa suosituksia on suoraan kaikille näkyviä, ja sitten taas osa on tämmöisiä yksilöllisiä suosituksia, mutta vastaa suoraan kysymykseen, että kirjautumista ei missään vaiheessa edellytetä. Sitten on, Virpiltä kysymys, kannattaako noston elementtejä valita mobiiliversioihin? No, mun mielestä ehdottomasti kannattaa ihan sen takia, että mobiilissa on huomattavasti vaikeampi käyttää joitain toiminnallisuuksia, kuten ehkä menuvalikkoa ja etenkin hakua. Eli siinä mielessä, jos me nostetaan visuaalisella nostoilla, eli käytännössä tuotekuvilla relevantteja suosituksia, niitä on hirveästi helpompi siellä mobiilikaupassa klikata. Et siinä mielessä noston käyttäminen etenkin mobiilissa on äärimmäisen tehokasta ja hyvä juttu. Mutta viime kädessä tietysti tämä ratkaisu liittyy ihan siihen verkkokaupan yleiseen designiin, eli voitte päättää siitä itse. Sitten on ilmeisesti Niinalta, tämä varmaan menee enemmänkin Ollille, mutta voi lukea kysymyksen ääneen. Eli Olli, onko vilkkaan pohjassa olemassa minkäänlaista konversioseurantaa? Ei ole kävijäseurantaa, mutta on integrointeja ulkopuolisiin järjestelmiin, joista suositui varmaan Google Analytics. Eli Google Analyticsista saa hyvän tällaisen konversioseurannan, mitä kannattaa käyttää. Okay, ja sitten mä voin ottaa tämän. Ole hyvä.
voin ottaa tämän seuraavankin, mikä on kysymys, että kannattaako ristiinmyyntiä käyttää ollenkaan näillä vilkkaan toiminnoilla, jos nosto on aktiivisena. Niin se on ihan oman harkinnan mukaan, eli niitä tosiaan voi käyttää siellä rinnakkain molempia yhtä aikaa, tai sitten käyttää pelkkiä noston tuotesuosituksia ihan oman harkinnan mukaan. Sellainen siinä tietysti, jos verkkokauppiaan ajatusmaailmaa mietin, niin näistä noston tuotesuosituksista kun klikkaa, niin siitä tulee aina se pieni velotus, että sitten se on verkkokauppialle säästöä, jos käyttää näitä kaupan järjestelmän omia, mutta tosiaan oman harkinnan mukaan. Voisin jatkaa tuohon vielä sen verran, eli vilkkaan verkkokauppa-alustahan nuo ristisuositukset on hyvä peruselementti, joka kannattaa ehdottomasti pitää enabloituna, mutta jos tutustuu hieman tarkemmin tuohon meidän hallintaliittymän ominaisuuksiin, niin huomaa, että siellä on ehkä hieman pidemmälle kehittyneitä ristiin- ja ylösmyyntisuositusominaisuuksia, eli sillä voi, jos se perus ristiinmyyntiominaisuus ei ikään kuin tyydytä tai haluaa kokeilla hieman pidemmälle vietyjä ominaisuuksia, niin silloin ehdottomasti kannattaa ottaa nosto käyttöön. Ja ilmeisesti siellä olisi seuraava kysymys myös tulossa Ollille, ilmeisesti Kaivalta asiat. Joo, että miten nosto lisätään etusivulle, ei siis sivuelementteihin tai ylä- tai alaelementteihin. Eli tosiaan siellä noston hallinnassa tai siellä verkkokaupan hallinnassa, kun mennään noston asetuksiin, niin siellä saadaan laitettua, siellä oli yhtenä elementtinä nostoelementti kaupan etusivulle. Mutta sen lisäksi näitä elementtejä voidaan laittaa oikeastaan mihin tahansa kohtaan, missä kauppaan voidaan laittaa tekstisisältöä. Eli tosiaan kun siellä elementtien hallinnassa näkee sen nostoelementin HTML-koodin, millä koodilla se voidaan lisätä, tai mikä koodi sieltä nostolta tulee, niin sen kopioimalla ja liittämällä vaikka etusivun kuvaustekstiin, niin se tuotesuosituselementti voidaan laittaa sinne. Eli näitä pystyy virittelemään aika pitkälle sitten halutessaan. Vielä pari kysymystä kerätään tähän ottamaan. Markus kysyy, mitä kieliä nosto tukee. Meillä ei ole mitään rajoituksia kielelle, eli me ollaan tehty myöskin kyrillisiä kauppoja esimerkiksi. Eli Vilkkaan kaupassahan oletusarvoisesti tuotaan suoraan englantia ja ruotsia, eli siinä avauksen yhteydessä saa avattua myöskin ruotsin ja englanninkielisille kaupoille oman nostohallintaliittymän ja sen kautta myöskin saada nämä toiminnallisuudet käyttöönsä. Sitten tulee se kysymys, mikä nyt kysytään jo 200, tämä on tullut jo Matilta ja nyt tuli Haraldilta, eli maksaako nosto? Joo, siis noston hinnoittelu on hyvin joustava, mutta ollaan siis maksullinen verkkokauppaan liittyvä lisäpalvelu. Ja meidän velotus perustuu puhtaasti siihen lisäarvoon, mitä me voidaan kaupassa tuottamaan. Eli meillä ei ole kiinteätä kuukausimaksua, sen lisäksi meillä on maksuton 14 päivän trial-aika. Eli nostoa pääsee siis kokeilemaan ilmaiseksi ilman mitään sitoutumista, ei tarvitse luottokorttiakaan syöttää. Meidän velotus perustuu tosiaan niihin tuotteisiin, jotka sen kyseisen session aikana asiakas päätyy ostamaan kaupasta. Ja näistä tuotteista, jotka meidän suosituksen kautta on ostettu, me otetaan 4% preemio. Ja tähän noston hinnoittelu perustuu. Ja tämän perusteella pystyy aika hyvin varmaan arvioimaankin ja näkemään läpinäkyvistä, että kuinka paljon nosto tuottaa sitten mahdollisia lisäkustannuksia, mutta myöskin lisäarvoa kauppaan. Ja tätä voisin myös korostaa, eli tässähän me ollaan käyty tämän päivän webinaarissa läpi ainoastaan noston on-site-suosituksia, eli tällä samalla implementoinnilla ja käyttöönotolla, mitä tehdään tuolla hallintaliittymästä, saa koko noston ominaisuuspaketin käyttöönsä, eli erillisistä moduleista, sähköposteista ja muista ei makseta erikseen, vaan kaikki kustannukset, mitä syntyy, perustuu puhtaasti siihen lisäarvoon, mitä me ollaan tuotettu kaupassa.
Ok, meillä alkaa tosiaan aika tässä vaiheessa loppumaan. Saatiin tiukasti puristettua webinaari siihen luvattuun alle tuntiin. Vielä loppusanoina, tuossa ruudussa onkin näkynyt, että jos vielä käyttämisessä liittyy ongelmia tai tulee muuta kysyttävää, voi aina olla yhteydessä Vilkkaan tukeen tai tarvittaessa sitten meidän tukeen. Ja kannattaa ehkä kirjoittaa toi linkki tuosta ruudulta ylös, eli osoitteessa support.nosto.com löytyy vielä lisää spesifempiä ja tarkempia käyttöohjeita ja myös ennen kaikkea vinkkejä, miten nostoa kannattaa soveltaa. Eli tänään raapaistiin niin sanotusti vain pintaa näiden on-site-suositusten osalta. Mun puolesta oikein suuri kiitos, että pääsitte osallistumaan tähän meidän webinaariin, ja me tullaan kaikille rekisteröityneille osallistujille lähettämään tämä meidän kalvosarja ja muut kiitosviestit tämän webinaarin jälkeen. Mun puolesta tosiaan ei muuta kuin kaikille kiitoksia ja oikein mukavaa päivänjatkoa.